Minkälainen talvi näillä lehmillä on takana? No, lehmät on näissä pihattoloissa ja sitten ne jaloittelee vapaasti. No tänään oli sitten suuri päivä tällä toisella laumalla ja ulos pääsivät. Miten pitkään ne täällä ulkona tulevat olemaan? No ihan syksystä niin kauan kuin vaan säät sallii, että ihan jos mahdollista, niin tuonne lokakuulle saakka ovat ulkona sitten. Millainen tapaus tämä lehmille on? No kyllä se on suuri tapaus, että ne pääsee tuonne ulos ihan kokonaan vapautten laitumelle, että kyllä ne nauttii, kyllä se huomaa, että ne on tosi iloisia siitä. Että minkälaisia ongelmia tässä vastaan voi tulla tässä laitumelle päässä? No vasikat voi sinkoilla vähän minne sattuu, että niitä voi sitten joutua jahtailemaan. Vasikat ei ole ollut tuolla pihalla koskaan, kun ne on tänne syntynyt nyt kevään aikaan, niin ne ei osaa vielä lähteä sitten, että emot vanhasta muistista painelee tuonne laitumelle, mutta vasikat kokee, että tämä pihat on se tuttu ja turvallinen, missä ne on tottunut olemaan, niin eivät oikein osaa sitten lähteä vielä.